Moro, minä olen Kristian Jalo Ja minä olen Joona Hämäläinen. ja me olemme tämän ohjelman isännät ja tämä ohjelma on Heavycast. Tervetuloa. Tervetuloa. Joona, No, kerro. mulla on ääni tullut takaisin. Nice. Sitä Tässä ollaan mun tarvii pahoitella tässä nyt jälkikäteen. Mulla on viimeisimmät pari jaksoa nyt, niin mitä on julkaistu. Ensinnäkin ollut vähän pienemmällä kontribuutiolla kuin normaalisti. Ja sitten se on ollut semmoista kähinää, niin. En mä oikeastaan halunnut edes puhua. Niin, mutta nyt ollaan taas päästy sille korkeudelle äänestä, mitä se niin, on. saatu takaisin. Mikä tää nyt on? Itsevarmuus ja... Ei kun ääni. Itsevarmuutta ei ole vieläkään. niin. Mutta mitäs meillä on tänään? Tänään puhutaan kuvataiteesta ja... Ihan yleisesti vai? No otetaan se tuohon metallihommiin liittyen ja musiikkiin liittyen. Miten se vaikuttaa niinku myynteihin ja mihin kaikkeen se nyt vaikuttaa? En mä tiedä. En mäkään tiedä, miten se vaikuttaa siihen. Mutta lähdetään pohdiskelemaan. Pohditaan asiaa ja mitä mieltä me ollaan ja mikä meidät pistää miettimään ja ostamaan levyjä ja kiinnittää niiden huomioon. Kyllä. Vaikka monihan sanoo, että ei saa kirjaa tuomita kansien perusteella. Kyllä. Se oli se, mitä me mullakin pyöri vaan englanniksi se päässä, mutta niin. Mä painin sen sieltä suomeksi. Kyllä. Hyvin painittu. Itellä en niin nopea. Kyllähän tähän liittyy sitten monia muitakin juttuja kuin pelkästään se kansi, että logot ja minkälainen kansitaide herättää sun huomion yleensä. No hieno. Ei vaan. Mitenkähän sen pistäisi sitten sillain? Niin. Sanoiksi. Niin. No niille, jotka katsoo video, niin tässä meidän takanahan on aika paljon kans tämmöisiä, mikä on myös kansitaiteen taidetta. Se on kuvataidetta. Joo, mutta näähän on myös kansia aika lailla kans kaikki. Jep. Niin jos lähdetään vaikka semmoitteesta levystä kuin Metallican Black-levy. Niin ei se nyt ainakaan ihan hirveästi sillä lailla, tiiäksä, herätä, että mitä fiiliksiä, kun se on musta kansi, missä on tosi heikosti näkyy se käärme. Niin ei se ei ole semmoinen, mikä niin, herättää. Se on semmoinen kun se on just sitä aikakautta ollut, kun ne on ollut levyhyllyllä. Niin sit se on voinut siellä kaikkien muiden kansien keskellä semmoinen musta levy. No toki tossakin on. Niin sitten taas silleen se herättää siellä. Mutta sitten taas erillisenä, just että sun pitää tosi tarkkaan katsoa, että sä löydät sen käärmeen sieltä. Niin. Mut vaikea kysymys. Sano sä. Sulla on varmasti joku mielipide, niin mä hyppään sit sun kelkkaan. No me on taas silleen, että meillä on tosi paljon siitä estetiikasta kiinni, että mihin sitten lähtee kiinnittää huomioon. Yleensä se on, että jos siihen levyn kanteen saadaan yhdistettyä jonkinlainen tarina, tai siis silleen se tarina tulee silleen selkeästi siinä kuvassa, että siellä voi olla joku iso linna jossain taustalla ja sitten siinä on joku pienempi tai isompi sankari tai just tämmöisiä erilaisia tarinoita ja no, nämä on myös ihan hyvä esimerkki nämä. Oikeastaan mä tähän väliin heitän. Mun vastaus, mä luulen, että se tulee tässä tämän jakson aikana selville. Joo, mutta kuitenkin aika usein, niin, mitkä kiinnittää ensimmäisenä huomioon, on just kaikki tommoset niinku miekkasankarihommat. En tiedä miksi. Ehkä ne kiinnostaa eniten, mutta semmoset aika pitkään aina on silleen, että tässä on varmasti hyvää musiikkia, että voi laittaa vähäksi aikaa kuuntelemaan ja sitten ottaa pois, koska se ei ollutkaan, mutta ehkä voisin nostaa 2 levyä, mitkä on ostanut lähestulkoon ton kannen perusteella ja mitkä on ollut hyviä omasta mielestä.
Ja ne oli sitä aikaa, kun oli vielä Anttilan Top 10 ja selaili levyhyllyjä. Ja sitten sieltä löytyy Alestormin Captain Morgan's Revenge. Siinä nyt on hieno just merirosvolaivalla itse Captain Morgan itse siinä Eikö se ole luuranko mallina, kuolleena siinä? Semmoinen kuollut, niin, epäkuollut, niin, että ei luurangoksi asti ole ihan mennyt, mutta kuitenkin, ja se on semmoinen tosi, vihreä harmaa, joku semmoinen, että aika yksinkertaiset värit, tai selkeä semmoinen yhtenäinen värimaailma siinä, että ei ole ihan sillisalaatti kuitenkaan. Toinen oli Vernuarmun Ruotokansa uomunkoitto, mutta siinähän on taas silleensä, että se on taas tosi pelkistetty, mutta siinä on ehkä se, kun sehän, no kun en ollut Vernuarmusta ennen sitä kuullut, niin sitten kun siinä keskellä levyn kanttavaa lukee Vernuarmu, ja siinä oikeastaan se, se taas silleensä, että siinä kiinnitti heti siihen bändin nimeen huomioon, ja sitten sen jälkeen otin sen siitä silleen, mikä tää on, kun tää on kuitenkin metalliosiossa tämän niminen. Sitten kientelin ja vientelin sitä kyseistä albumia, ja sitten huomasin, että tämähän varmaan lähtee tuosta sitten levyhyllyyn, että katsotaan millaista on. Ja siis nimenomaan sitä levyä sä kientelit, mutta jotain muuta sä varmaan kääntelit. Joo, se sitten lähti ja heti ensimmäisenä sitten iski myös hyvin. Ja ensimmäisen tatuoinninkin otin nyt ton ikuinen Savo, mikä on Vernuarmun logo. No, tai logona oli joskus aikoinaan. Niin. Löytyy tuosta rinnasta sitten. Nyt kun sä pistit lähit kans tollain niin käytännön esimerkin kautta, niin mulla oli kans tämmönen, että mä olin jossain divaris ja siellä oli jotain LP-levyjä sitten, niin, eli niitä isoja kiekkoja, niin siellä oli Powerwolfin, oliko Armatas Trikoi vai, en jaksa muistaa levyn kanssa, siitä on niin saatanasti aika, niin mä katsoin, että kun siinä on se ihmissusi ja sitten ne on niin kans semmosia niin kuin aika sillai taiteellisia, siistejä ne kannet. Mä katsoisin, että perkele, että nyt on hieno kansi ja en mä sitten ostanut, mä menin tällainen nykyihmisenä YouTubesta katsoa sitten, niin tässä mä olin omasta mielestäni onneksi menin kattoon, koska oli ihan hirveätä paskaa se biisi, minkä mä kuuntelin. Mutta nykyäänhän Powerwolf on yksi mun lempiartisteista, niin. Että siinä kävi vähän sillä lailla sitten, että löysit ne oikeat biisit ja niin, tai sitten mä en vaan ymmärtänyt välttämättä silloin vielä sitä. Tuossa oli LPstä tuli mieleen, niin itsekin keräilen. Siis pointti oli se, että se kansikuva sai mut kuuntelemaan sitä musiikkia. Kyllä. Tai kiinnostumaan siitä. Ja näin se oli taas sitten että se ne kertoo siitä kansikuvan tärkeydestä, että se pitää olla semmoinen kiinnostava. Niin. Mielenkiintoa aiheuttava. Just LPstä taas tuli mieleen se, että yksi miksi minä keräilin LPtä tai keräilen edelleen, niin on se, kun siellä saat sen kansikuvan niin kuin isompana. Sitten sä näet kaikki ne yksityiskohdat sieltä paljon paremmin. Ja sitten se on kiva, jos siellä on paljon yksityiskohtia. No siinä on kai yksi syy, miksi mä oon näitä meidän takana olevia rättejä keräily. Niin. Siinä saa sen sitten se koko jutun, että niitä on sitten kiva katsella. Taidehan ylipäätään se, että se herättää tunteita, niin onko se sitten musiikkia vai kuvataidetta, niin se on sillä nyt ei niin väliä. Mitä sä oot muuten mieltä näistä? No levyn kannessahan nyt tietysti on aina sen levyn nimi, niin. Mutta sitten kun on tämmöinen, niin kun, mikä on muun muassa niin kun levyn kansi tämmöinen juliste tai tämmöinen, niin mitä mieltä sä oot sitä, että pitäisikö se levyn kannen nimi olla siinä? Minun mielestä ei. Ei munkaan mielestä. Että esimerkiksi just sun takana on yksi semmoinen, missä on se. Niin. Ja sitten tässä mun takana on yksi, missä ei ole. Niin. Mä tykkään paljon enemmän mielemmin siitä, että tietysti se bändin nimi pitää lukea, siinä nyt on ihan selvä, mutta siis se, että se levyn tai biisin sinkun ihan sama minkä, niin sen ei tarvi olla siinä. Joo, se ei ole välttämätön, että sehän riippuu aika paljon siitä kokonaisuudesta. Yleensähän se just jos se albumin nimi tai muu
niin se ei siihen itse kansitaiteeseen tuo mitään, että se on enemmän vaan siinä tiellä, NS-tiellä. Niin. Et kyllä mä niinku haluan niinku puhtaampana sen itse kansitaiteen. Mm. Ja yleensä esimerkiksi tossa on hyvä toi Iron Maiden, niille, jotka kuuntelee vaan, niin se on siis Iron Maiden The Trooperin lippu. Siellä on se bändin nimi on siellä taustalla. Että se on itsessään siihen aivan, se on upotettu sinne itse taiteeseen liittyen, että se ei ole lätkästy siihen päällimmäiseksi. Vaikka se nyt logo on upotettu tonne niin sen Trooperin niin taustalle, mutta toihan on niin yksi toinen, onko se niin yksi elementti siinä vai missä, mutta toinen semmoinen asia, mikä kiinnittää huomioon, niin on noi logot ylipäätään. Kyllä. Et esimerkiksi jossain festarijulisteessa, niin siellä voi olla ne logot. Niin kyllä se, että se kirjoitetaan niin jollain Comic Sansilla, niin se ei välttämättä ihan herätä ihan samanlaista fiilistä siitä musiikista kuin se, että se on taiteellinen se logo. Niin, ja sitten se, että se niin kuin erottuu siitä omalla tavallaan. Se siis. Tai niin kuin riippuu tietysti, että kuinka hyvin sä oot tehnyt sen homman, mutta, mutta esimerkiksi Party Cannon erottuu todella hyvin. No se erottuu just kun se on jossain death metal festeillä, niin kaikilla muilla on semmoinen kunnon mustavalkoinen, mitään saa selvää, ja sitten toiset vetää siellä sitten niinku mahdollisimman räikeillä väreillä, niin hyvin erottuva sieltä muusta massasta. Tai joku Opeth, niillä on tosi massiivinen se O siinä, se on tosi helposti erottuva ja semmoinen niin tunnistettava. Joo. Noissahan on hyvin tärkeää myös, että ne on tunnistettavia. Juu. Ja sitten ne on välillä tunnistettavia, mutta mahdotonta lukea. Jos otetaan vaikka mennään black metalliin. Black ja death metallia nyt vielä, se on ehkä slam metallia nyt tällä hetkellä otettu niin kuin se most extreme tai se ääripää. No niin kuin tästäkin on tehty kilpailu. Niin, se on aina niin maksimum. Lainatakseni Tropic Thunderia, niin never go full retard. Niin jossain se ääripää pitää kuitenkin löytyä. Mutta tällä hetkellä se on varmaan ehkä toi slam tai grindcore puoli, missä niin. Me sitä saa muutenkaan selvää sitä musiikista. Niin, en mä tiedä, osaako edes kirjoittaa. Kun osaa puhua eikä kirjoittaa, niin sitten vaan ei ole mitään väliä, että mitä siinä lukee. No ei nyt sentään. Kaunista taidetta sekin aiheuttaa tunteita. Monenmoisia. Mutta se on kyllä ja logo ja lukemistaito on kyllä semmoinen, että se ei ole ihan kaikilla ja niilläkin, jolla se on, niin se pitää kyllä ylläpitää sitä taitoa. Tästä voidaan tämmöinen pieni, pikku teaseri ja pikku tarina ja mainos ja kaikki yhdessä, niin viimeksi oltiin Nummirokissa me. Niin. Ja mä olin sitten siinä yhdessä leirissä aamuyöstä ehkä. No se oli kyllä aika silleen myöhään illalla. Niin siinä jollain oli Lippiksessä luki jotain. Sitten mä olin että se sanoi mulle jotain, että olisiko se tarjonnut kaljan tai jotain, että jos mä olisin osannut lukea sitä tai jotain, en mä muista mikä se homma oli, mutta kuitenkin. Ja mä olin, että ei vaan lähtenyt. Sitten mä olin, että mä tuon sulle aamulla tähän kaveri, joka lukee sen sulle 13 sekunnissa. Vai oliko se, että mä sanoin, että sä luit sen 13 sekunnissa, mutta kuitenkin niin. No siis siinä kesti ihan yllättävän pitkään, kun se oli silleen että ihan puskista. En välttämättä ollut ihan kaikissa virkeimmissä tilassa. Kyllä. Ja sitten aloin vaan tuijottelemaan. Mutta se ei ollut mikään maailman vaikein kyllä. Ei se ollut. Ja muistan vieläkin, mitä sen lukee. Juu. Jotkut on kyllä hyviä ne, josta ei saa selvää, että mikä bändin nimi on, niin siellä on tosi hienoja. Ja se tuo sitä fiilistä siihen musiikkiin. Mutta sitten taas tällaiset Metallicalla on tosi semmoinen legendaarinen sen niitten Metallica-logo. No just Iron Maideni. Slayeri. AC/DC. Niin. Mitä näitä on? Tietysti muutenkin klassikkobändejä ja niin. Klassista musiikkia. Niin sitten vielä, että siihen myös selkeästi on ehkä se brändäys ja se tyyli siitä logosta ihan pelkästään, niin se tuo
tietynlaisen mielikuvan jo heti ensimmäisenä se, kun sä luet sen siitä. Kyllä. No mennään vähän niistä logoista takaspäin noihin itse kuviin. Kyllä. Ja mehän ollaan kansitaiteeseen ja mehän ollaan tähän asiaan useammassa jaksossa jo puututtukin. Niin kuten viime jaksossa. Esimerkiksi. Jolle et ole kuunnellut, niin kannattaa mennä kuuntelemaan se. Siellä oli meillä vieraitakin. AI:lla on nykyään kiva tehdä kaiken näköistä hassua, niin kuten myös kuvia. Joo. Ja sitä on käytetty myös näissä, markkinoinnissa myös, mutta kansitaiteenakin on. Sitä on käytetty vähän turhan räikeästi jopa minun omasta mielestäni kuvataiteessa, mainoksissa. Ja mielestäni sillä on hyviä juttuja, niin kuin just semmoisia placeholder-juttuja, että kun ei olla vielä tehty niin kuin sitä virallista versioa tai semmoista niin kuin trueformi, niin tämä pitää tässä. Tämä on vähän tämän tyylinen, vaikka mikä tähän niin kuin tulee konseptina. No ei niin kuin välttämättä niin kuin concept-arttina, niin kuin esimerkiksi jokin videopeleiden concept-artteina, niin en välttämättä, mutta sitten taas, että kun ei ole kykyä tehdä niin kuin tikkuukkoja kummempaa, niin sitten haluaa vähän sitä luoda sitä maailmaa, että minkä tyylistä se olisi, mutta ei kuitenkaan halua käyttää sitä missään. Niin se on minun mielestä ihan ok. Vähän niin kuin sellaista proof of concept-ideointia. Mutta mistä se tulee se negatiivisuus siihen, että tyyliin 90% varmaan nykyään YouTubettajista tekee AI:lla kaikki kansikuvat, pikkukuvat, thumbnailit. Niinku kaikki sosiaalisessa mediassa valtaosa mainoksista tehdään AI:lla. Siis sehän huomaa saman tein. Kyllä. Niin mistä se tulee se negatiivisuus siihen? No siis yksi osa on se, että se on vähän, minulle itselle tuo sen niin laiskuuden. Ja siis tää ei ole mikään semmoinen statementti itseltä, kun mä huomaan itsekin, että mä oon sillä että ei vittu toi on tehty AI:lla, mutta sit että miksi mä oon sillä Niin. No siinä on useampia juttuja. No se on uusi teknologia. Niitä yleensä sitä vastaan on paljon asiaa. Niin kuin ihmiset on yleensä sitä vastaan. Se vie paljon resursseja, niin kuin sitä, kun sitä tehdään niin isoina massoina. Ihan vaikka siellä vaan mietit, että en minä vaan kerran käytän AI:ta, mutta kun sitten siellä on se 5 miljoonaa, 10 miljoonaa henkilöä, jotka kaikki ajattelee samalla kertaa, että minä nyt kerran käytän sitä, niin sitten yhtäkkiä siellä on sitä resursseja ja paljon käytetään. Sitten kun sitä samaa datacenteriä, missä se AI menee, tai siis niin kuin AI käyttää, niin sitä samaa datacenteriä käytetään myös niin kuin siihen teho-AI, niin kuin siihen tehokäyttöön, mitä varten ne on justiinsa kaikkea tieteeseen ja kaikkiin. Niin, se syö paljon resursseja niin maapallolta, kuin onko se sitten sähköä vai onko se sitten sitä vettä mitä se kuluttaa siinä. Ja sitten jos ne on tehty huonosti, niin saastuttaa maaperään sun muuta. Niin ei ole niin kuin välttämättä se datacenteri ei ole mikään kaikista positiivisin asia olla. Ja sitten toi justiinsa, että meillä on kuitenkin taas tämä ihmistyö siinä taustalla. Ja että miten se AI on opetettu kopioimalla muita ja otetaan suoraan niin kuin muiden työstä. Niin se on sitten vähän sellainen, että missä se moraalinen juttu tai moraalinen kenelläkin, missä päin. Mikä se teidän näkökulma siitä moraaliudesta siinä on? Kertokaa alle muuten kommentteihin, että mitä olette sitten AI-kuvataiteen puolella kansissa ja markkinoinnissa ja näissä. Vituttaako teitäkin katsella niitä AI-mainoksia? Mikä itsellä niin näissä tulee sitten vastaa sitten taas se, että jos on single tai albumi, missä on AI-kansikuva, niin minä en edes kuuntele sitä. Kun en mä voi sanoa, että onko siis sitten itse biisiäkään käytetty jotain. Niin, että sulla on luotto jo mennyt siinä kohtaa. Niin. Ei se ole niin iso juttu maksaa se 20 sille jollekin kaverille, joka tekisi sen. Tai tietysti jos haluat oikein artistin, niin se on jo 100, mutta muistaakseni jotain kansitaiteita, just katoin tuossa vähän aikaa sitten, niin valmiiksi tehtyjä maalauksia, tai digitaalisia maalauksia,
niin joku myi 700 € per kansikuva. Tai siis niinku silleen, että otat levyn kanneksi tän ja sitten, että esimerkiksi se oli tehnyt Necrotterille kansikuvan ja Mental Crueltylle ja siis useammalle bändille, mitä niinku kuuntelen, niin huomasin vaan, että tämä sama artisti on tehnyt vaan niin monelle. Tai itse asiassa se ei ollut tehnyt välttämättä edes sille, vaan se oli tehnyt alkuperäisen kuvan ja ne oli ostanut sitten sen kuvan sinne. Näkyykö niissä yhtäläisyyksiä? Joo. Okay. Joo, siis selkeä se oli silleen, että sitten oli tää... Kun toikin, mä en ole ihan hirveästi asiaan perehtynyt, mutta se, että jotkut levyn kannet, mitä on nähnyt ja sitten kuullut myöhemmin, että ne on niinku saman artistin tekemiä, niin ollut sellainen, että jaa, että joko ne on osannut niin hyvin, tiedätkö, niinku erotella ne. Että niin, niin kuin se on tehnyt sen eri tyylin mukaan. Niin. Haluan jatkaa vielä tuohon niinku samasta aiheesta, eli näistä kansikuvista ja näistä taiteilijoista, mutta ennen kuin mennään siihen, niin vielä yksi nosto, tai yksi, mikä hymyilytti minua. Joku oli tehnyt tällaisen meemin, tai kahden kuvan postauksen siitä, että oli tehnyt Paintilla tällaisen, että if you are using AI on your show flyers, I am not going. Ja sitten seuraavassa luki tyylillä, että use MS Paint instead. Ja siis se oli tosi siisti, se oli sellainen niinku keskiaika, se oli Paintilla tehty vaan sellainen keskiaikakuva. Just jollekin kiertueflyereille tai tämmöiselle, niin kyllä minä niinku arvostan sitä, että se bändin jäsen, joka ei oikeasti osaa edes tehdä mitään, että niin siis Paintilla... se oli tämmöinen Scuffed-versio. Niin, siis Scuffed-versio. Ei se ollut niinku mikään Paint Masterclass. Ei, mutta mä olin just sanomassa tätä, että siis sekin, kun tietää, millainen ohjelma Paint on, niin se, että kun joku osaa oikeasti silläkin tehdä niinku siistejä asioita. Vitsi, kun jotkut osaa tehdä videopelejä Excelillä, niin en yhtään ihmettele, että jollain MS Paintilla pystyy tekemään mitä sattuu. Mutta toi oli vaan niinku semmoinen hauska nosto, ja kyllä mä itse niinku tuen tai tätä samaa ajatusta. Tästä tuli mieleen se näkökulma, kun on niin päin tehtyjä levyjä, että on ensin tehty vaan, artisti tekee paljon niinku hienoja maalauksia tai hienoja teoksia, ja sitten se myy niitä levyn kansiksi. Ja sitten on taas toisinpäin, kun taas artistilla on selkeä, tai musiikkiartistilla on selkeä visio, että minkälaisen levyn kannen se haluaa, ja se haluaa sen yhdistää sen siihen, ja sitten sen pitää ehtiä se oikea artisti siihen. Juu. No vähän samalla tyylillä kuin tatuointejakin. Niin, joskus sä vaan pikkaat sieltä, että tommonen, ja sitten joskus sä oot vaan silleen, että ei kun mä haluan tämmöisen. Niin. Sitten sen tuot sen sille tatuointiartistille, ja sitten se tekee siitä sen oman näköisen. Niin. Mutta toi oli kyllä niinku yksi lemppariartisteista nyt, että toi mikä tuli vastaan. Vitsikö en muista edes nimeä, muuten salta ottaisin sen. Mut jos se tulee myöhemmin sulla mieleen, niin sä laitat sen kommentteihin. Juu. Sitten se oli Lady Beastillä ja sitten oli tämmönen, kun mä en tiedä, miten tää pitää lausua, kun se oli LVTHN tai S. Se oli joku tämmönen Loftons tai joku. En tiedä, miten se lausutaan, niin sillä oli tosi hieno. Siinä oli niinku kaarisilta ja sitten siinä oli niinku alla vesi ja sitten siellä toisella puolella oli, kun se silta kaareutui, niin se oli täys ympyrä ja sitten siellä oli kuolema toisella puolella. Harmi, että musiikillisesti se ei ollut niin hieno. Tai siis se oli tosi semmoista, siis se oli ihan hyvää, mutta ei ollut sellaista niin eeppistä kuin mitä genreä se oli? Se oli niinku black metalli, joo. vähän proge-meininki. Atmospheric ehkä, muistan oikein. Mutta se oli just semmoinen, että se oli ihan hyvää musiikkia, mutta ei ollut niin hyvää, että se olisi jäänyt niin hyvin mieleen, että osasi sanoa mitään muuta kuin vaan siitä pelkästä kuvasta. Mutta itse niinku tykkään, että jos albumeita tekee, niin mä haluan, että se on niinku semmoinen kokonaisuus. Se ei tarvi olla silleen, että kaikki kappaleet on niinku, se ei tarvi olla kappaleellisesti konseptialbumi, mutta sen pitää olla jotenkin, että ne kaikki liittyy yhteen. Vaikka olisi erillisiä kappaleita,
Mutta se on sitten taas se kappaleiden järjestys on tosi tärkeä. Nyt mennään taas ihan väärille. Niin, vähän mennään. Mut nyt kun teki mieli alkaa tästä puhumaan, niin puhutaan. Niin, että se kappaleen järjestys on semmoinen, että se tuo kuitenkin semmoisen, niinku, että ei ole silleen, että nyt läntetään nämä kaikki kovimmat kappaleet tähän kohtaan ja sitten muut albumista on palladeja, vaan että se, kun sä kuuntelet sen koko albumin, niin sitten siellä mennään niinku semmoinen draamankaari. Semmoinen matka. Ei välttämättä draamankaari, koska ei voi tietää mitä ne. Ja kyllähän sen kuvataiteen mun mielestä pitäisi tukea sitä levyä justiinsa. Että ei voi olla missään skifiräiskintämeiningissä, niin olla joku keskiaikainen kivikirkko siellä taustalla. Niin. Onko tullut vastaan semmoisia, missä on ollut ihan vaan valokuva. Siis bändistä vai? Niin, tai sille, ei välttämättä bändistä valokuvaa, vaan niin kuin vaikka levyn kanteen on otettu joku kuva tai johonkin promo singlen kanssa tai EPn kanssa. Siis onhan niitä vaikka kuinka paljon. Niin on. Siis just keskiaika hommaa esimerkiksi just joku, jos jollain noin harniska päällä ja sitten se pönöttää siinä niin. Tai makaa niinku siinä yhdessä. Niin, Raukveli. En mä muista mikä se oli. Se oli se romantic black metal. No, sait varmaan kiinni. Joo. Tuli mieleen. Se oli kyllä joo. Mulla tuli mieleen tuosta jostain syystä tuosta valokuvaushommasta, tämä nyt ei liity siihen mitenkään, mutta onko sulla semmoista levyn kantta, minkä sä oot nähnyt joskus ihan eri lailla, kun sä oot sitten tajunnut, että mitä siinä on oikeasti? Käsittänyt sen kuvan väärin, niin sanotusti, eli luulin, että tässä on tälleen, mutta sitten se on oikeasti jotain ihan muuta. Joo, just silloin. Okei. Ei ole kyllä mun mielestä tullut vastaan. Tätä ilmiöä ei ole silleen tullut vastaan, että se olisi jäänyt mieleen. Niin. Mulla on varmasti montakin tullut, siis on semmoinen fiilis, että on montakin. Niin. Mutta toi yksi mikä tuli mieleen, niin Black Sabbathin Paranoidi. Niin. Siinä on se ritari juoksee miekka ja kilpi kädessä. Okay. Ja sitten se, niin kun, se on semmoinen, siinä on niin kun neljä siitä hahmosta niin kuin semmoista. Niin silleen päällekkäin. Niin, tai peräkkäin semmoista niinku. Niin. Mä en ole koskaan, jossain kohtaa mä tajusin, että ei helvetti, tossahan on joku hahmo oikeesti. Niin, että sä ajattelit, että se on vaan semmoinen värimassa. Niin, en mä tiedä mitä mä oon ajatellut sitä, mutta sit mä oon vaan huomannut, että että siinä onkin niinku tommonen ritari. Että niin. Pankaa kommentteihin, onko teillä joku levyn kanssa, minkä te ootte nähnyt väärin. Ette ymmärrä, mitä katsotte. Niin, että te ootte nähnyt väärin, kun näitähän on näitä biisin sanotuksia, mitä on kuultu väärin. Niin. Tässä on vähän sama homma. Niin on, joo. Siinä on kyllä toisaalta tohonkin niinku mielestäni niinku sopii jotenkin, jos on paranoidia justiinsa. No siis sehän siinä onkin varmaan, tiiäksä, sitä siinä on haettu. Sitä voi haettaa. Ei ole taas leikannut. Jep. Mut sitten taas päästään vähän vielä pidemmälle näistä levyn kansista, niin mulla on oma semmonen, mistä mä tykkään tosi paljon levyn kansissa on se, että jos sulla on joku, bändillä on niin kun joku teema niissä, tiiäksä, toistuva teema. Niin. Että se, että no just vaikka Black Sabbath, niin niillähän on kaiken näköistä eri systeemiä levyn kansissa. Mutta sitten vaikka Iron Maiden esimerkiksi, niissä on aina Eddie, jollain tavalla Eddie. Children of Bodom on aina viikaten mies. Ja Hammerfallilla on aina, paitsi yhdessä, on Hectori, vähän niin kuin se on myös maskotti. Ja tämmöinen niin kuin toistuvaisuus. Joo, no se on sitä brändäämistä jo itsessään. Niin kyllä mä tykkään siitä silleen, että sä saat sen niin kuin koko sinun tuotannon jo jotenkin niin kuin linkitty toisiinsa. Kyllä. Ja sitten mä tykkään tuo Iron Maidenin tyyli on vielä se, että kun se Eddie kehittyy siellä. Joo. Se on ollut vähän vaikka minkälainen Eddie. Niin, siis just se, että se ei ole sama levyn kanssa, vaan eikä edes samanlainen, vaan se, että sulla on se yksi, tiedätkö, nyanssi siellä, mikä toistuu. Jep. Ja sekään ei toistu niinku tylsästi, vaan sitä kehitetään ja viedään ties mimmotteisiin paikkoihin. Metallin herra Hakkarainen jokaisessa levyn kannassa jossain kävelemässä. Nämä kansikuvathan, niin nehän ei pelkästään ole levyissä, vaan muun muassa näiden lippujen
niin merchandise ylipäätään, Niin. eli se niinku oheismyynti niin perustuu myös näihin kuviin. Jep, ja sitten just kaikki bändipaidat tulee silleen, että siihen tulee sitä, ainakin justiinsa silloin levyjulkaisun kanssa tietysti, niin saadaan sitten. Sitä on nyt vähemmät tullut sitä silleen, että tehdään niinku erillinen semmoinen erikoispaita, että seinä ei ole silleen vaan laitettu sitä levyn kansikuvaa siihen paitaan tietyllä muodolla, vaan että joskushan oli sitä just paljon, että tehdään siitä levyn kansikuvassa on tietynlainen vaikka, heitetään vaikka, että tietynlainen Eddie on siinä, mutta sitten se on niinku erilaisessa asennossa tai eri tilanteessa niinku siinä paidassa. Tämähän on ollut... Ei välttämättä Eddien kanssa ollut, mutta jonkun muun kanssa. On. Siis tämähän on niinku ollut joku, sanoisiko mä nyt nykypäiväinen trendi. Niin. Isompien siis totta kai vaan isompien bändien kuin kellään muulla kuin isolla bändillä on resursseja tähän. Niin. Mutta esimerkiksi Metallicalla ja just Maidenillä, niin niillä on ollut jokaisesta keikasta ihan oma, tiedätkö niin kuin, no esimerkiksi Maidenillä on ollut niin tämä kiertuepaita, ihan oma niin kuin sprintti, ja sitten Metallicalla esimerkiksi niillä on joka keikalle oma printtinsä. Joo. No siis toi kiertuepaidat on ollut yleisempi, mutta sitten en ole kuullut, että olisi ollut joka keikalle oma paita. Joo, se oli joka maalle on tiiäksä, niinku oma printtinsä. Niinku, cool. Siellä kun Metallicallakin tuli jotain niinku julisteita, jonkun tietyn lipputyypin mukana, niin sitten niissä oli ihan niinku omat kuvansa ja sitten maa. Tietysti toisaalta helposti niin keräilyharrastajat, niin siis sitten liikkeelle, että kuka saa kaikki mahdolliset ja minkälaiset kokoelmat sit siitä saadaan aikaiseksi, kun on kaikki. Niitä on aika helvetisti sitten, jos on joka maasta. Niin. Hyvä, kun se ei joudut tekemään julistekansion sinulle itselleen, niin että tässä on vaan yhden kiertueen julisteet. Sä et voi laittaa niitä enää seinälle just sen takia, kun sinun pitää kerätä ne tolleen kiertueittain ne julisteet. Viimeisen kiertuepaita, minkä itse ostin, taisi olla Alestormin silloin, kun ne kävi Nummirokissa. En muista, millainen se on. Siinä oli semmoinen, taisi olla Captain Morgan siinä eessä. No niin, mutta laitat sen ensi jaksoon päälle, niin... Ei mahu enää. Perkele. Taisin tehdä semmoisen radikaalin ratkaisun, että minä leikkasin sitä kuvaan pois ja heitin sen muun. Okay. Minulla on semmoinen... No mahtuuhan se sitten, kun laitat sen vaan. Niin. Jossain vaiheessa oli hirveä niin näistä paidoista noin ylipäätään, niin, ja kerta ei ollut kiertuepaidoista sen enempää, niin sitten tuli mieleen, että oli jossain vaiheessa isompikin trendi, niin tähän noita parodiapaitoja. Minullakin oli esimerkiksi Rings of Saturnin en nyt muista tarkalleen mitä varten se oli tehty. Sitä ei tainnut olla mitään syytä, että minkä takia tämä oli tehty tämä paita, niin kuin erillistä syytä kuvaa, että se oli siisti paita. Niin siinä oli toi Dragon Ball Zista tämä Kuoleman Jumala, mikähän sen nimi nyt oli, oliko Reedus ehkä? No, ei voi muistaa. Ja sitten oli Mewtwo vastakkain. Okay. Eli tälleen niinku otettu Pokemon ja Dragon Ball Z-hahmo ja ne tappelee keskenään. Ja sitten oli muistaakseni, tekikö Brand of Sacrifice, teki Doomguysta jonkun jutun. Ja se on nyt niinku tehtiin paljon tuossa just 2020, 2019 ja 2018. Sillä just vähän ennen koronaa niitä tuli ihan hirveästi. Okei. Okay. Mulla on ehkä tää trendi mennyt vähän ohi, mä en nyt yhtään. Niitä ei ihan hirveän moni tehnyt, mutta niitä kuitenkin oli jossain just tollaisessa niinku Deathcore Tech Death puolella. Mielestäni Artspirillakin on joku. Mutta oli official merchia kuitenkin. Joo, official merchia oli. Ja se oli just tämmöisiä, että ne värimaailmat oli aika lähelle sitä, niinku, mikä siihen niinku bändiin liittyi. Ja sitten siihen oli vaan lätkästy se. Sitten tuolla Shadow of Intentillä ja Slaughter to Prevaililla oli yhteinen paita. Ne oli yhdistänyt kuitenkin jotenkin sen nimen siinä. Ja sitten siinä oli kuitenkin 2 Hello Kitty-hahmoa ja toisella oli se Alex the Ripple, toi maski päällä ja sitten se Shadow of Intentin, niin se oli jotenkin. Se oli semmoinen hauska parodiapaita myös.
Mä haluaisin vielä tähän loppuun, tai loppupäähän ennen bändinostoja ja näitä, niin vielä lisätä tähän tämmöisen hyvän tarinan kansitaiteesta ja miten kansitaide on tuotu tietyllä lailla niin kuin ihan kokonaisuutena siihen ja tuo siihen koko taideteokseen niin, syvyyttä. Toi Dreamferno teki kappaleen Hagne. Tämä kappale oli kirjoitettu isoisälle ja siihen kanteen haluttiin niin kuin sen isoisän kädet, joka oli tosi semmoinen. Oliko isoisä pois mennyt vai? Joo. Okei, joo. Tässä vaiheessa joo. Vielä. Mutta siihen niin kuin ne kädet, jotka se oli tosi semmoinen, mikä tämän, käsillä teki paljon ja kovin kädentaidoissa. Joo. Oli hyvä kädentaidoissa ja käsitöissä. Niin sitten siihen niin kuin halusi yhdistää ne kädet sinne siihen tai singlen kanteen. Ja sitten sen oli vielä maalannut sen isoisän tyttö, oli tehnyt sen öljyväreillä sen maalauksen kokonaisuudessaan. Joo. Että se saatiin niinku semmoinen hyvä kierto siihen. Jep. Ja sitten niinku hienosti antoi syvyyttä siihen hienoon biisiin jo ylipäätään. Ja sitten se levyn kansia teki vaan, niin klikkasi sitten siihen yhteen. Ja kaunis tarina noin muutenkin. Tämmöinen ihan pieni shout-outti tonne Dreamfernon puolelle. Ja sitten tämän tarinan jälkeen niin mennään meidän joka jaksoiseen perinteeseen, joka on bändinostot, jossa tällainen perinteisesti nostetaan yksi bändi per mies. Jotenkin aiheeseen linkitetään se bändinosto ja pyritään aina häilyvästi vähän pienempiä bändejä nostelee tässä, että saataisiin kaikille hienoja bändejä esille. Tapana niin kuin on, niin Joona aloittaa. Kuten tuossa aikaisemmin sanottiin, että perinteitä kun aloitetaan, niin perinteistä pitää kiinni. Joo, tätä mä vähän hain tässä koko ajan, mutta mä en sano päähän, mitä se. Joo. Minä sen löysin ole sitten hyvä. Kuitenkin. Joo, eli minä itse nostin tähän tai semmoinen, mikä minulle viimeisimpänä on tullut mieleen, tämmöinen tilanne, kun minä on sen laittanut soimaan ihan vaan sen levyn kannen mukaan. Niin semmoinen kuin Liguify, se nyt on taas, miten se nyt kirjoitetaan ja miten se kuulostaa. Mutta tässä alhaalla. Descriptionista löytyy sitten. Siinä linkitettynä. Eli ja teillä ei ole mitään muuta kuin vaan panette linkkiä ja laittatte rockin soimaan. Ja toi Voyage to the Outer Worlds -albumi. Niin tää oli just ihan suoraan semmonen, että minkä minä nostin vaan silleen, että vitsi miten, toi on kyllä siistin näköinen. Hetki piti kyllä katsoa sitä silleen, että onko tää AIlla tehty, onko tää, ja onko tää, mikä tää on, kun tää on niinku ihan, itelle oli ihan tuntematon artisti ja tälleen, niin minun nykyään niin siihen minun uuden musiikin löytämiseen rituaali. Kauhean prosessi käydä läpi. Niin tähän prosessiin on lisätty tää, että minun pitää googlettaa kaikki läpi silleen, että onko tässä musiikissa käytetty, onko tässä. Mutta tämä meni filteristä läpi, eli tästä en löytänyt mitään, mikä olisi viitannut sitten tähän tämmöiseen syntiin. Niin, tosi tunnelmainen albumi. Tämä on atmosfeeristä, eli tunnelmallista, psykedeellistä rockia, eli tämmöistä stoner-rockia vähän. Ja se levyn kansi vaan toi siihen niin tosi paljon sitä tunnelmaa lisää. Ja se jo ohjasi sitä fiilistä siihen tietynlaiseen suuntaan. Ja sitten se tukeutui paljon se musiikki siihen taustalle. Ja semmoinen avaruusmeininki. Tosi hyvää semmoista taustamusiikkia tai fiilistelymusiikkia. No yleensäkin, jos on jotain stoneria tai psykedeellistä rockia, niin se yleensä tykätään, niin ei ole välttämättä semmoista mitään bile-musiikkia, mutta semmoista, mikä on kiva laittaa, just kun teet jotain hommia ja laitat sieltä taustalle soimaan tai käytät jotain päihteitä esimerkiksi ja haluat vaan chillailla, niin se on, ketkä semmoista tekee. Emme rohkaise ketään päihtymään. Tai kannusteta, mutta
tähän sitä on varmasti käytetty. Ja mulla on semmoinen bändi kuin Never Fade, ja heidän kanssaan me ollaan tehty Backerin Invaasio-video, ja katsoo heti tämän jälkeen, heti tämän videon jälkeen. Niin. Sä pystyt linkittämään sen siihen Ei mennä noin pitkälle. Mun osaaminen ei välttämättä riitä. Mutta Never Fade mä nostan tähän, koska ensinnäkin saatana hyvää musiikkia, mutta myöskin kansitaide on, niillä kanssa poppaa silmille heti se kansitaide, koska se on semmoista niin kuin, siinä on semmoinen 80-luvun semmoinen semmoista Blade Runner-meininkiä ja tämmöinen niin kuin neon niin kuin tää dystopia-systeemit, niin kuin, ne on kauniita ne levyn kannet. Ja se muutenkin se, niin kuin, tääkin nitoo niin kuin sitä pakkaa yhteen sillä sissisti, että se kuulostaa se bändi vähän miltä se näyttää. Niin kuin, joo, minulle tuli semmoinen brändäys tolle Never Fadeille kuin Neon Knights. Se ei ole niinku lights, vaan se on niinku ritarit. Eikö niillä ole vähän niinku ritarimeininkiä sen lavalla? On niillä sitäkin. Niin sit se voisi olla niin Neon Knights. Joo. Anyways. Pistetään eteenpäin. Mutta tämmötteet oli tällä kertaa. Eiköhän niillekin ole tullut se mieleen. Niin. Kysy. Muistakaa käydä tykkäämässä ensinnäkin videosta, likettämässä, peukuttamassa, kaikkea semmoista. Sitten käytte tilaamassa meidän YouTube-kanavan, TikTok-kanavan, Instagram-kanavan, Spotify-kanavan ja katsotte ne muut videot kanssa. Joo, ja sitten noita hienoja levykansi, niin kannattaa niitä nostaa sinne kommentteihin, että mitä meidän pitäisi kannattaa, tai mitä kannattaisi käydä katsoa. Ja omat favoritit sinne. Mutta me kiitämme tästä jaksosta. Ja tukekaa oikeita ihmisiä. Paikallisia artisteja. Oikeita ihmisiä. Niin. Mutta kiitoksia. Kiitos. Moro.